Ensimmäinen kävelyretki. Tästä se lähtee liikkeelle. Tuota me tultiin. Matka luonnollisesti jatkuu. Pakollinen maisema. Kuvauspysäkki. Tuokin on maisema. Perämaisema. Tällaista. Ja tonne. Tällainen paikkakin löytyy matkalta. Kapiaan kanjoni vedellä. Noniin, tonnehan me ollaan menossa ja sinne mennään tuota jostain. Tuolla menee polku. Niin. Matka jatkuu. Tää on aika special polku. Tää on vähän tällainen turistireitti. Vesi on kirkasta. Joku jäi tientukkeeksi. Kyllä. Maisemat lumoaa. Ja tuota löytyy baari, mikä lumoaa myöskin. Tämän voimin taas jaksaa.